Lahden kisojen aattona suomalaisodotukset eivät olleet korkealla. Olihan takana 3 vuoden mitaliton kausi ampumahiidon arvokisoissa henkilökohtaisilla matkoilla. Kisoja edeltävän menestyksen perusteella suosikkeina laduille lähtivät Neuvostoliitto, Norja ja tietenkin DDR. Kisojen avauslajina oli 20 kilometriä ja yksi ennakkosuosikeista DDR:n Frank Ulrich nyt ensimmäisellä ampumapaikalla, kun samaan aikaan Heikki Ikola on lähtöpaikalla. Frank Ulrich on viime aikojen menestyksekkäin ampumahiihtäjä. Ansiolistalla on Lake Placidin 20 kilometrin hopea ja kulta pikamatkalta 10 kilometriltä. Lisäksi kauden 81 maailmancup-kilpailut olivat sujuneet toiveita herättäen. Kun Ulrich paukutteli 5 tauluaan alas, oli siis lähtövaatteen alla, samaan aikaan, taipaleen alussa, viimeisin suomalainen arvokisojen henkilökohtaisten matkojen mitalimies Heikki Ikola. Hänen kautensa oli sujunut niin, ettei ennakkopaineita ollut syntynyt. Suomalaisten paras ampumahiihtäjä olympiakisoissa oli Erkki Antila, joka tällä matkalla Lake Placidissa sijoittui 5. Pikamatkallakin hän oli ollut paras suomalainen, mutta sijoitus vasta 12. Lahden kisoja edeltävät MM-katsastukset olivat Antilalle tervanjuontia ja vähältä piti, ettei miestä olisi nähty kisoissa katsomon puolella. Nyt Antila on matkan viimeisellä ampumapaikalla pystyammunnassa ja kaikilta aikaisemmilta paikoilta hän oli saanut 1 sakkominuutin. Nyt ampuminen sujuu kuitenkin sakoitta ja väliaika oikeuttaa Antilan 3. tilalle. Suomalaiskatsomo riemuitsi Antilan menestyksestä, olivathan odotukset olleet niukat. Antila hiihti kilpailun alkupäässä ja monia tekijämiehiä tuli jälkijoukoissa. Näiden muassa sakoitta ampumapaikalta toiselle suksinut Heikki Ikola, jonka mietteet ennen viimeistä ampumista olivat tällaiset. Metriä ennen ampumapaikkaa sain meidän huolto miehiltä tiedon, että 1 minuutin sakko, jos tulee, niin sitten tulee kiire viimeisellä lenkillä, mutta jos nollille saa, niin mestaruus on niin kuin varma siinä vaiheessa jo. Nämä ennakkotiedot, heillä oli niin hyvä, että pystyy näin sanomaan ja ajattelin siinä, että no nyt se pitää nolla tehdä, että ei ole muuta niin kuin mahdollisuutta ja otin vähän hiukan niin kuin varman päälle. Jo monesta tuntuu, että se on, niin kuin, menee liian pitkään se tähtäys, mutta siinä kävi vielä semmoinen homma, että tuli hiki silmään, että joudun niin kuin, sitä muutaman kerran räpyttää ylimääräistä. Ja siinä meni muutama sekunti niin kuin semmoista turhaakin aikaa, mutta kuitenkin päätin, että vaikka koko päivä, niin kuvas pitäisi tulla. Vaikka Ikola oli väliajoissa kärkitaistoissa mukana, epäiltiin hänen mahdollisuuksiaan peräti maailmanmestaruuteen aina tälle viimeiselle ampumapaikalle asti. Kun Ikola sieltäkin sai sakottoman tilin, uskallettiin tehdä huimat johtopäätökset. Mieshän voittaa matkan maailmanmestaruuden. Viimeinen 2,5 kilometrin hiihtolenkki sujui tilanne tarkasti tietäen. Ikolalla oli minuutin ja 15 sekunnin johto ja 2,5 kilometriä hiihdettävää. Heikki Ikolan comeback ampumahiidon huipulle sujui kotikatsomon raivokkaan kannustuksen säästyksellä. Ruotsin Hans Åhman jäi loppulaskussa Heikin jalkoihin, mutta niin kävi muillekin. Viimeinen hiihtoosuus sujui Ikolalta 13 sekuntia hitaammin kuin Ulrichilta, mutta aikavarastoa jää vielä maalilinjan ylityksen jälkeen 1 minuutti ja 2 sekuntia. 33-vuotias ylivääpeli Heikki Ikola nappaa nyt 3. 20 kilometrin maailmanmestaruutensa. Edelliset olivat vuosilta 77 ja 75. Ulri! Heikki! Oliko tämä maailmanmestaruus sinulle itsellesi yllätys? No kyllä mä aika paljon odotin itseltäni ja sitten koska olosuhteet tuli just semmoiseksi, mitä olin etukäteen toivonut ja tiesin olevan aika hyvässä kunnossa, että en tietenkään maailmanmestaruutta uskaltanut siinä mielessä odottaa, mutta totta puheen lähdin kyllä sitä hakemaan.
20 tuloslista oli suomalaisille hykerryttävä kulta Ikolalle ja pronssi Antilalle. Ikolan onnittelijoihin kuului myös Harri Eloranta, edellisen päivän nuorten 15 kilometrin maailmanmestaruuden voittaja. Kultamitalisuorituksen jälkeen puhuit lehdistötilaisuudessa, että olet ollut valmennuksen suhteen oman itsesi herra. Olet valmentautunut itseksesi. Nyt olet kuitenkin luopunut tästä. Sinun henkilökohtainen valmentajasi on Jouko Elevaara. Miksi? No en tietenkään luopunut, olen kyllä aika itsenäistä työtä teen edelleen, mutta Joukon kanssa ollaan nyt suunniteltu tätä mun valmennusta ja yhdessä on niin mietitty, että mitä on tehty ja mitä pitäisi tehdä, että tarkoitus on jatkaa, tai on jo tarkoitus jatkaa 84 saakka olympialaisiin, että sanotaan, että pysyy semmoinen vireys ja kunto, että siellä voidaan taistella mitalleista vielä, että koska pitää sitä yrittää niin kehittää itseä edelleen ja minusta Joukolla on hyviä ajatuksia ja paljon semmoista ajatusta, mikä sopii minun ajattelutyylin kanssa yhteen, että tämmöinen yhteistoiminta niin minun nähdäkseni varmaan tuottaa paremman tuloksen se, kun jos yksin näitä asioita pohtii. Onko tämä valmennustieto sellaista, että se sopii nimenomaan sinulle vai onko siitä myös hyötyä tälle olympiaryhmälle? No kyllä se on lähinnä niin kuin suunniteltu minulle vaan, että tästä ei ole kovin paljon ulospäin niin kuin huueltu, että se on ollut meidän keskeistä. Mutta ei ole mitenkään salaista, että jos siitä joku on kiinnostunut, niin kyllä sitä voidaan niin kuin muillekin kertoilla näitä, miten tuusia on otettu harjoitusmuotoja käyttöön. Lähinnä tänä vuonna on lähtenytkin sillä linjalta, että haluan kokeilla näitä ja sitten keväällä niissä kommentoidaan ja ajatellaan, että onko ollut hyötyä vai pitääkö muuttaa. Ilmeisesti uskot näihin valmennusmenetelmiin ja niiden tehokkuuteen, koska olet asettanut tavoitteen jo vuoteen 1984 ja Sarajevoon. No kyllä, ja koska tiedän semmoisia alueita, missä on omia heikkouksia ja näille justiin on tarkoitus saada semmoista, että lisäisi valmiuksia lähinnä eri keleille tämmöistä, että kyllä mä jo aika tarkkaan tiedän, miten itteni saan kuntoon, mutta sitten on näitä heikkoja alueita kuitenkin, missä tarvii vähän apua. Mitkä nämä heikot alueet ovat? Ne on ollut nämä heikot kelit justiin, tai semmoiset ongelmakelit, mikä on ollut, sitten on pettänyt henkinen kantti ja kaikkia tämmöistä. Ja ehkä hiihtotaito tai sitten joku määrätty kunto, niin ei ole luonnolle mahdollisuutta oikein pärjätä. Sinulla on myös kokemusta henkisen valmennuksen puolelta. Olet ilmeisesti havainnut jotkut menetelmät hyviksi. Millä tavalla tämä henkinen valmennus näyttelee osaa tässä ampumahiihdossa? No kyllä minusta siinä on suuri merkitys on kyllä henkisellä puolella, koska siinä on 20, niin se on 20 laukausta, pitää jokaiseen keskittyä erikseen. Ja jos siinä ajatus välillä lipee jonkun muuhun, niin se on hyvin herkästi se laukaus on ohitte ja silloin on niin kuin kärkipaikat mennyt. Et siinä mielessä tämmöinen harjoittelu jo ennakkoon on hyvin tärkeä. Suomalaisten ilmestyessä pikamatkan lähtöön oli kotikatsomo jo aivan toisenlaisessa vireessä kuin 2 päivää aiemmin. Liekö Erkki Antilalle samassa ajassa jo kertynyt ennakkopaineita? Erkki kuitenkin lähti jälleen matkaan kärkiryhmässä. Matkan kuluessa näytti siltä, että paineita ei ollut ehtinyt tulla, ja hiihto kärkipäässä auttoi vielä asiaa, kun muut ennakkosuosikit vasta odottelivat lähtömerkkiä. Toinen ja viimeinen ampumapaikka Erkin tähtäimessä. Rauhoittuminen ennen ampumista ja sitten pienoiskivääri paukkumaan ja taulut 50 metrin päässä putoilevat. Viimeinen taulu ja kun se putoaa, liipaisee se kotikatsomon taas täyteen myrskyyn. Antila saatetaan viimeiselle hiihtolenkille kohti MM-hopeaa.
Kun suomalaisilta kotikisat sujuivat yli odotusten, niin vahvoista ennakkosuosikeista vain DDR piti Lahdessa pintansa. Norja ei saanut kisoista ainuttakaan mitalia ja Neuvostoliittokin sai kotiin viemisiksi vain viestipronssin. Mutta Suomi palasi taas neljän suuren ampumahiihtomaan joukkoon, vaikka viimeisessä lajissa viestissä jouduttiinkin tyytymään kuudenteen sijaan. 26-vuotias merivartija Erkki Antila toi Suomelle kaikkien aikojen 8. MM-hopean, eikä kultakaan, joita niitäkin on 8, jäänyt kauaksi. Kisojen menestyksekkäimmäksi urheilijaksi nousi odotetusti DDR:n 22-vuotias opiskelija Frank Ulrich. 20 kilometrin hopea vaihtuu kympillä kultaan. Hän voitti nyt neljännen kerran peräkkäin arvokilpailujen pikamatkan. Voittoputki alkoi vuoden 1978 Itävallan MM-kilpailuista. Yksi sakko viimeiseltä ampumapaikalta ei estänyt voittoa, vaikka viimeisistä metreistä muodostuikin taistelusekunteja ja sen kymmenyksiä vastaan. Antilan johtoaika on pitänyt tähän asti, mutta nyt Ulrich sauvoo väkisin sekunnin ja 19 sadasosan eron edukseen. Neljä miestä kärjessä 5,5 sekunnin marginaalilla maalissa. Huikea sekuntikamppailu on päättynyt. DDR:n menestystä täydensi vielä viestivoitto. Kaikkien aikojen mitalitilastoissa Suomi on neljäntenä. Olympiakisoista on tilillä 4 hopeaa, mutta olympiakulta suomalaisilta puuttuu. Niin myös Lahden suomalaissankarilta Heikki Ikolalta. Se mitalihan vielä puuttuu, että se on tietysti semmoinen virike, mikä tähän valmennukseen niin kuin vielä on.